aamutreeneihin menossa. Meillä on ihan siistit maisemat joka aamu, kun me tätä pitkin mennään. Meidän valkku osti eilen Hyvän toivon niemeltä afrikkalaista musiikkia, niin me saadaan kuunnella sitä joka aamu. DJ South Africa. Mua ei ole vielä päästetty tonne eteen ollenkaan, mutta ehkä eikä päästetä. Ei Dodge. Koutsi kysyy, miksei ole päästetty. Tässä on meidän toinen treenipaikka Camp Stay, mutta nyt me ollaan menossa Cliftonille, jossa meillä on treenit tänä aamuna taas tsekkien kanssa. Täältä me saavutaan nyt meidän toiselle treenipaikalle Clifton Beachille. Ihan nättiä näkymää ja sitten meillä on coachi, joka tuo aina meidän verkon. Niin Taitaa olla joku tehtävä mullakin. Hyvää kuntoilua!